Soini oli vankka tervapitäjä aina 1700-luvulta pitkälle 1900-luvulle saakka. Soiniin tultiin tervanpolttoon pitkiinkin matkojen takaa, ja kateelliset väittivätkin, että Jumala ei luonut Soinia muuta kuin tervan ja sysien takia. Näin jälkeenpäin ajatellen tuntuvat kademielten lausumat kovin perusteettomilta. Tervanpoltto oli erittäin kovaa ja nykymittapuulla mitattuna jopa kannattamatonta puuhaa. Talollinen sai porvareilta tervastaan huonoimmillaan vain 11 osan sen todellisesta arvosta. Tervanpolttajien siirtyminen Soiniin ja 1700-luvulla tapahtuneen teiden rakentamiset vaikuttivat kuitenkin keskeisellä tavalla kunnan asuttamiseen. Oma erillinen kunnallishallinto Soiniin perustettiin jo vuonna 1875. Soini sijaitsee vedenjakajalla Pohjanmaan ja Keski-Suomen rajamailla Vaasan läänissä. Lähimpään kaupunkiin Alajärvelle on matkaa vain 28 kilometrin verran. Muut läheiset kaupunkikeskukset ovat Ähtäri 50 kilometrin etäisyydellä sekä Seinäjoki noin 80 kilometrin taipaleen päässä. Maantieyhteydet kuntaan ovat kunnossa niin pohjoisesta, lännestä kuin idästäkin. Etelän yhteyttä parannellaan parhaillaan. Pinta-alaltaan liki 604 kilometrin laajuiselle alueelle levittyvä Soini kuuluu Keski-Suomen graniittialueeseen. Pinta-alasta noin 40% on suomaata. Kunnassa kasvavat metsät puolestaan ovat valtaosiltaan mäntymetsiä. Metsän vuotuinen kasvu ylittää 100 000 kuutiometrin määrän. Ja kuluvalla vuosikymmenellä uuteen arvostukseen noussutta polttoturvetta soinilaisilta soilta löytyy noin 60 miljoonaa kuutiota. Laajoista mäntymetsistä ja tervanpolton perinteistä kehittynyt elinkeinoelämä on edelleen keskeisiltä osiltaan alkutuotannon varassa. Maa- ja metsätalous työllistää noin 45% työssäkäyvistä soinilaisista. Varsinkin karjatalous on täällä voimakkaasti kehittynyt. Huolimatta siitä, että maa- ja metsätalous tulee tulevaisuudessakin pysymään kunnan peruselinkeinona, tullaan jalostus- ja teollisuuden työpaikkojen määrää lisäämään. Tällä hetkellä teollisuus tarjoaa työtä neljännekselle kuntalaisista. Eritoten vuosi 1985 oli teollisuudessa vilkkaan kehityksen aikaa. Uusia teollisia työpaikkoja luotiin kaikkiaan 40 kappaletta. Uutta työtä syntyi muun muassa Finnuksi Oy:n laajennuksen, Soinin metallin ja Soinin printin hallien rakentamisen sekä Texmatto Oy:n laajennuksen myötä. Jatkossakin uusia teollisia työpaikkoja syntyy lähes samaa vauhtia, sillä yritysten antamien tietojen perusteella vuosina 1984-1988 Soiniin on syntynyt tai syntymässä lähes 200 uutta teollista työpaikkaa. Kaiken kaikkiaan kunnan tavoitteena on tulevina vuosina voimakkaasti kehittyvä, entistä monipuolisempi ja tasapainoisempi elinkeinon rakenne. Tähän pyritään niin sanotulla Soini-projektilla, joka on tähän mennessä käsittänyt lähes 20 erilaista kehittämistoimenpidettä. Entä millä tavalla tähän kaikkeen sitten pyritään? Ensinnäkin Soinissa on runsaslukuinen joukko ihmisiä, jotka tahtovat, yrittävät ja myös osaavat tehdä työtä kuntansa ja itsensä kehityksen eteen. Ammattitaitoiset osaavat soinilaiset, ilman heitä edistys on mahdottomuus. Niin täällä kuin kaikkialla muuallakin maassa, nuorempi polvi on paremmin koulutettua kuin vanhempansa. Uusia työpaikkoja luodaan, jotta soinilaiset nuoret voisivat jäädä kotipaikkakunnalleen myös aikuistuttuaan. Siksi ammatillisen koulutustoiminnan kehittämismahdollisuudet ovat Soinissa luotu hyviksi. Yritysten tarpeisiin sopiva kurssi saadaan sopivasti aikaan aina tarvittaessa. Nuoret saavat Soinissa lisäksi koulutusta,
yhteensä 7 ala-asteen oppilaitoksessa sekä 1 yläasteen koulussa. Lähin kauppaoppilaitos ja lukio sijaitsevat Kivenheiton etäisyydellä Alajärvellä, ammattikoulu löytyy Ähtäristä ja yliopisto Jyväskylästä sekä korkeakoulu Vaasasta. Mutta yritystoiminta tarvitsee koulutettujen ihmisten lisäksi toiminnalleen myös puitteet. Soinissa on keskeisellä paikalla teollisuusalue kunnallistekniikkoineen, jonka vieressä on vapaana olevaa teollisuusmaata 13 hehtaaria. Yleiskaavan mukaan kaavoitetaan vielä arvioilta 17 lisähehtaaria nykyisten tuntumaan. Koko teollisuuden maareservi on satoja hehtaareja. Soinilaiset asuvat myös väljästi, sillä 82% kuntalaisista asuu pientaloissa ja loputkin avarasti rivitaloissa. Kaikille Soiniin muuttajille löytyy varmasti pientalotontti, sillä Kirkonkylässä on kaavoitettuna noin 100 tonttia, Kukonkylässä 70 ja Parviaisissa 40. Tulevaisuuden asuntotuotannolle on varattu maata peräti 150 hehtaaria. Puhdasta ja koskematonta luontoa etsivälle ihmiselle Soini tarjoaa laajat metsät, 160 lampea ja järveä, joiden rannoilla on 250 vapaa-ajan asuntoa, joten loma-aikana kunnan väkiluku, noin 3000 ihmistä, lisääntyy lähes kolmanneksella. Talvisin palvelee Vuorenmaan hiihtokeskus hisseineen ja laskettelurinteineen. Luonnonkauniissa Soinissa on kunta panostanut vuodesta 1984 lähtien elinkeinoelämän kehittämiseen 5,5 miljoonaa markkaa, takauksina, lainoina ja teollisuushallien rakentamisena. Tehokas Soini-projekti yhdessä yliopistojen ja korkeakoulujen kanssa on vuodesta 1982 lähtien sisältänyt 20 erilaista tutkimus- ja selvitystoimenpidettä yritystoiminnan perusteiden luomiseksi. Näihin on kunta satsannut yli 1 000 000 markkaa. Siinä toimenpiteitä ja panostuksia, joilla on luotu uusia työpaikkoja ja varmistettu mahdollisuuksia tuleville yrittäjille. Tervetuloa Soiniin!